Moi, heippa. Hei, mä oon Paulisen Matti. Moi. Vähän kiusallista, mä unohdin mun ensimmäisen jutun jo. Anteeksi, mun pitää tarkistaa. Joo. Kiva olla täällä. Joo. Kiitos. Kiva olla täällä. Oikeasti kiva olla täällä. En valehtele. Ja se on aika paljon sanottu, tiettikö, kun mulla on kuitenkin kotona sänky. Mä voisin olla nukkumassa, mutta hei Matti, tuu tänne. Posseen. Sänky on pehmeä ja mukava. Tiettikö, siellä voisi nukkua. Täällä on Bäkkärillä 3 kovaa tuolia ja jaska. Saanko kutsua sinua hyväksi ystäväksi? Me ei tunneta. Vaikka. Joo. Mä kävin vähän aikaa sitten treffeillä. Mun treffikumppani kysyi, että Matti, haluatko lapsia? Mä sanoin, että ei, ihan oman ikäisistä on. Mä oon kiinnostunut. Se oli outoa. Jotain voisin itsestäni kertoa. Koen olevani aika hyvä ihminen. Mä huomasin pari viikkoa sitten maahan, oli kaatunut mummo. Että maassa oli mummo. Huomasin, että maassa mummo, totta kai, nostetaan ylös. Maassa mummo, nostetaan ylös. Mä olisin ollut ihan mulkku, jos en olisi nostanut. Et ihan täysin niin kuin hirveä ihminen. Kuitenkin itse sen siihen olin kaatanut. Tiettäkö, yllättävän helposti kaatuu vanha ihminen. Se ei ihan kauheasti näin. Vitsi, en mä sitä nostanut ylös. Sinne se jäi. Joo. Yleensä masentuneena ja ahistuneena mä tykkään käydä vaatekaupoissa pyörimässä. En mä siitä mitään ostamassa, mä haluan vaan, että joku tulee vihdoinkin kysyä, että tarvitsä apua. Kiitos, joo, vien ne sukat vittuun, niillä mä en tee mitään. Se on jotenkin halaa. Se on tietenkin jännä ollut jotenkin huomata, kuinka Sokos toimii paremmin kuin julkinen terveydenhuolto. Se on ihan tosi outo yhtälö. Mutta joo, Sokoksella tykkään pyöriä. Kaikista myyjistä en tykkää yhtä paljon. Esimerkiksi tiettäkö ne liittymämyyjät, ne Elisan liittymämyyjät. Ihan tosi ärsyttäviä. Tiettäkö, kun ne voi liian hyviä, ne tulee kyselemään ihan liikaa kaikkea. Niin kuin jatkuvasti sellaista, että onko sulla liittymäasiat kunnossa. Mulla ei ole mitkään asiat kunnossa. Pari askelta taaksepäin ja oot hiljaa. Yllättävän paljon multa kysytään, Matti, ootko se tissi vai peppumies? Se on ihan tosi outo kysymys, että ootko se tissi vai peppumies, koska ensinnäkään mä en oo supersankari. Mutta jos mä olisin, mä keksisin vähän paremman nimen kuin peppumies. Mulla on semmoinen tunne, että peppumies on ehkä paskin supersankari, niin ikinä tiettikö. Peppumiestä ei pyydettäisi apuun. Peppumies pyydettäisi poistumaan. Meessä haiset. Käy kysyä, jos Sokoksella autetaan. Ne varmaan ihan mielellään myy uudet bokserit tai jotain. Mutta semmoista. Vaikea asia, mitä mä oon viime aikoina tehnyt lasten kanssa. Toi kuulosti nyt pahalta. Anteeksi, täällä on kuitenkin lapsia yleisössä, anteeksi. Mut vaikea asia, mitä mä oon lasten kanssa viime aikoina tehnyt, mä oon puhunut lapsille kuolemasta. Se on ihan tosi vaikeeta tehdä, varsinkin kun siis mulla ei ole itsellä omia lapsia ollenkaan. Mä joudun perkele juoksemaan niitä kiinni. Tiettäkö, kun lapset on nopeita, minä hidas ja sitten mä kaadun ja hikoilen ja kompastun matkalla ja tiettäkö sit. Sitten vasta mä saan ne lapset kiinni ja sitten alkaa se työ. Kaikki meistä kuolee. Sun äiti kuolee, sun isä kuolee. Sun mummo, se on varmaan itse asiassa jo kuollut. Että mä kaadoin sen vähän aikaa ja sitten tuossa maahan. No. Et.
Ihan vinkkinä, että jos teette samaa, niin kattokaa nyt Herran Jumala sellaisia aidattuja alueita, missä ne lapset ei pääse juoksemaan pois, vaan esimerkiksi ihan posseen yleisöön, niin kannattaa tulla kertomaan. Joo. Mä en tiedä, miksi mä just tämän jutun päätin kertoa, että täällä on lapsia näin paljon, mutta tässä olikin sitten mun ura. Hyvä.